Elita, kun sie hunteerat oma lapsuutta, niin mitä kuvia vai muistukuvia sie muistat parhaiten? Oli hyökkäni, että pikkudievalahe. Joo. Mitä tavarat, joita sinä olet koskettanut, on antaneet vahvan tunteen sinulle? Joo, se oli sove, jota minä sain joulukaavia minun kummilta. Mm-hmm. Muistatko nimeä sen sovan? Minä vain muistan, jos Veturan sov. Mm-hmm. Muistatko joitakin ääni, sävelli, musiikki tai laului, jotka on, että muistat täältänekin? No se oli niiden meidän kielen lauluja, jota laulettiin suomen kielellä. Onko olemassa joku maku, jonka sinä muistat, kun sinä olit lapsi, niin kuin täppä muistat? Niin kuin ruoan ympäri. No se oli lihavelli, se oli vasikan lihastakin, joka oli helgryynistä vasikan lihasta ja sitten koolipanta. Mm-hmm. Ja se oli niin kuin velli. Mm-hmm. Onko olemassa... No. Olisi ollut yksi tinka vielä. Se oli syksyllä ruukahimme siljotta ja niitä paistaa. Ja näistä mustikoista veli. Jaha, ja sen kanssa muistat hyvin? Sen muistan. Mm-hmm. Onko olemassa joka haju, mitä sinä et koskaan unheta? Ja, se on siipihaju. Mm-hmm. Ja missä se oli? Se oli Honningsvågissa. Mm-hmm. Isossa puhtossa. Mm-hmm. Muistatko jonkun historiallisen tapahtuman? No se oli evakuoitinkin, kyllä se oli jo historia. Mm-hmm. Ja pian muutakin ollut äkkiä, mutta se on se evakuointi, mitä on mitä. No. Joo. Se muistui meidän mieleen. Joo.